täällä on semmoinen joka keväinen haukipaikka täällä tulee. Semmoista kilon ja 3 kilon väliin olevaa haukia valtavasti. Ja tää pitää joka talvikella katsoa, että mikä tilanne täällä on, koska tänne kuolee kala. Täällä on pohjavato. Vesi laskee tuolla lahen puolella. Ja tästä on merelle matkaa 200-300 metriä. Niin, meressä laskee vesi, se laskee tuolla ja tuolla loppuu happi kesken, silleenpä se vesi kiertää, niin kalat kuulee. Surullista. Mikä tilanne? No siellähän niitä on. Viime keväänä mä olin täällä, pikkupojat oli heitellyt rantoja rannoille hauet, mitä ne oli saunut, ja mä ajattelin, että no ei se ole fiksua, mutta onko sillä sitten kuitenkaan merkitystä, jos tää pato tappaa talvella kaikki loput, mitä sinne on jää. Eipä sillä oikeastaan ole. Katsotaanpa, mä otan joku kepi, mä alan kaivaa tuota, niin katsotaan montako haukia sitä löytyy. Äkkiä katsottuna vajaa 10 näkyy heti tässä. Tää oli yksi elävä. Mitähän me saatais tätä? Yksi. Kaksi. Kolme. Kuusi, 7, 8, 9, äkkiä löytyi 9 haukia ja sitten oli pari elävää ja sitten oli joku ahave. Katsotaanpa löytyykö sitä lisää. On täällä vielä muutama elävä kala. Olisiko se lähempänä avovettä? Mä näitä auto pelastaa, mutta nää on keväällä hauska heitellä näille tota lusikkaa. Siinä on vähän alaku. Tää on ämpiä, että vielä löytyy. Ahven. Hyviä pilkkiä.
Hauskintahan tässä on se, että tämä sama homma on joka talvi. Ja en tiedä vielä kuinka monta kertaa. Tuo lahti tuolla yläpuolella, se on en tiedä kuinka paljon, koska on kilometri kertaa puoli kilometriä ja sitten siellä on vettä, semmonen metri 30 maksimi. Tosi hyvä hauen lisääntymiseen. Mutta kalat eipä sit kulkee. Keväällä tää väylä on ihan täynnä kallaa. Niin, en tiedä. Sieltä ne merestä aina tulee uudet, mutta olisikohan vähän enempi, jos siinä on hauen pää. Olisikohan enempi, jos ne ei kuolis väliin. Voisi olla isompi. Joku minkkihän näitä syö tietenkin, mutta tarviiko niitä ruokkia? Tuo lahti on suojeltu linnustukselta, siellä ei saa lintuja ampua ja minä en niistä minkkeistä tiedä, mutta jos ne syö kaloja, niin kylläkään ne syö lintujakin. Nyt siellä on iso ahven. Tuo voisi melkein pelastaa ja päästä tuonne meren puolelle. Näin olisi mukava pilkillä pyytää. Näin niitä tulee tuolta. Tääkin on joku 400 ne. Sinne tuo olisi jäänyt. Heippa! Tuu käymään Hailuovossa keväällä. Joko? Justi tuli tämmönen tuolta. Sillä tulee koko ajan kaloja. Tää kun tulis pari päivän päästä, niin voisi olla melko hyvä saalis. Parikymmentä haukia ja muutama ahaven. Suurimmat hauet on 2,5 kiloa. Niitä on 4-5 kappaletta. Tää on siinä sellainen parikymmentä kiloa, 30 kiloa haukia varmaan. Hyvä saalis. Mä ajattelin, että mä en lähde kalalle ollenkaan tänne. Tietenkin, jos näin paljon olisi pilkillä saanut, niin olisi sitä voinut päästä jonkun takaisin, mutta jätetään nyt tuohon, niin kaikki ohikulkijat näkee. Tämmönen pohjapato, kuinka ystävällinen se on kaloja ajatellen. Tää on tosi hieno ratkaisu. Pysyy tuolla Akionlahden puolella vesi ylhäällä. Ei pääse vesi laskemaan liikaa. Mutta kalat ei sitä tykkää. Pienimmät hauet on tämmösiä varmaan viime kesäisiä tai aikaisintaan toissa kesäisiä. En mä tiedä, onkohan nää viime kesänä syntyneitä. Viime kesän kudusta tai toissa kesää. Semmosia pikkuhaukia. Kato, 2 nostolla. Eli pohjapato on siksi täällä, koska tuo Akionlahden V-korkeus on haluttu säilyttää, että se olisi arvokas. Siellä on arvokkaita lintuja. Ja sitten täällä lukee näin, että se taas liittyy tämä Akionlahti liittyy tämmöiseen laajempaan valtakunnalliseen lintuvesien suojeluohjelmaan. Eli jos patoa rakennettu, olisi enempi kallaa. Niin. No, tuossa kun katsoo, niin kyllä mä olisin joka kalaa mielellään väsytellyt hetken aikaa ja päästänyt vaikka takaisin tai heittänyt pusikkoon, mutta siinä ne nyt on. Hyvin pääsee kalat lisääntyy täällä päin, kun ne nuorena innokkaana vaeltaa tänne, nousee koskea pitkin ylös ja pohjapato, ne selvittää sen, ne pääsee tuonne lahteen. Ne on kesän siellä, kasvattelee mätiä ja oottelee seuraavaa talvi tulee. Sitten tulee kuolema, joka korjaa kaikki.
Ei kannata mennä merta edemmäs kutemaan. Haukien sananlasku. Tässä on tältä talvelta tosissaan tämmöstä pätkää, mutta mäpä laitan vähän vanhempaa pari vuotta sitten. Satuin käymään täällä ja sillä oli sama homma. Elikkä tosta lähtee. Näin helppoa ei kalastus ole ollut koskaan, mutta ei se näin helppoa saisi olla. Tälläkin on varmaan 200 tarmaa paino. Eikö? Lähteeköhän tuosta uimaankaan enää?